Me pelataan nyt. No, me mentiin jotakin sillä peliä, mitä siellä olikaan. Niin, siellä oli Logros Endless, niin me ei tultu samaan pariin. Jaha. Mennään seuraavaksi normal peliin. Joo, mennään sitten normal gameen. Joku katsoi lyhyemmää. Katsotaan, jos voittaisi jompikumpi. Joku katsoi lyhyemmää lastella, en tiedä oikeeta nimeä. Tiedätkö mikä tätä on? Statula. Statula. Joku tönäsi sitä oikein kunnolla, tai sitten itse hyppi sinne. Joo, toi on vähän. Jos haluatte puhelimella Fortnite-videon, niin joku kerta ehkä saattaa tulla. Vastaus on, jos 10 000 liikeä. Ei. No ainakin jos tulee se, niin sitten on pakko tehdä. Niin jos tulee mutta ainakin 30 likeä, niin tulee. Tai 10 likeä. 10 likeä, niin Fortnite-video. Fortia munkaan. Ehkä. Niin, mutta mä pelaan vaan Fortnitea puhelimella. Että vähän haastettaisi mullekin. Se on liikaa haastetta. Jää. Miten niin? No. Mä voitin tänään yhdesti puhelimella. No sit se ei oo yhtään. Bruno voiton. Sit se on ihan liian vähän haastetta. Jep. Mutta kuitenkin. Se olisi vähän haastetta. Aika moni kuoli eka labyrintti. Ja mä vähän kuolin. Täällä on 2 tyyppiä mun lisäksi. Älä viitti. Mä kuolin. Toinen 5. Lucky Wheel. Katsotaan mitä tulee. Voitakko? Katsotaan. Se on 1v1. Ei kuole. Vastusta ei kuole. Ei tullut mitään. Pelaa hyvin täällä. Miten se voi velata noin hyvin? No minäkin pelaan yhtä hyvin täällä. Pelataan Stumble-appia. Me pelataan Stumble-appia kahdesta. Katsotaan. Me pelataan siihen asti, kunnes menee hermot tai jommakumma pitää lopettaa. Jep, ja mä lopetan noin. Mä lopetan kohta, hei. Elä sano, että sä tipuit. No. Et tippunut. Sitten, hei mä keksin. Mä tipuin. Noin. Joo, sä tipuit. Vaikka sä sanoit, että ei. Älä sanoa, niin mä sanoin. Joo. Mut sä et tippunut. Ne. Juu. Hyvä. Mä menen tästä puupötkyn. Juu. Toi auttoi tosi hyvin toi, että sä pääsit tuohon. Joo. Ja ennen kuin Rassakettu ehtii sanoa, lykekää, tilatkaa ja mitä ikinä voittakaa tehdä niin kanavalle. Paitsi, mä olin sanomassa justiinsa. Paitsi unsubata tai lyketä. Siis, mitä se olikaan dislikeaa? Dislikea. Niin. Kaikkea muuta saa tehdä paitsi niitä kommentoi jotakin tyhmää. Jep. Siinä menee niinku tän kanavan raja. Ja mutta kun mä jäin tähän yhteen kohtaan tällä. Mä olisin koko ajan. Ei. Joo, mä näen siellä semmoinen dynaamikerran, joka tippuu. Mä otan puzzle. Nähdään sitten, kun mä oon samassa kohti. No niin. Ja jos ei päästä, niin mennään normaali gameen. Ja sä voit päästä tosta enää. Halpasti. Läheneekö toi tota? Ei tonnos pääsi. Mikäs? Ei tarvinnut rakea kuittaa. Vielä?
Älä mene sieltä, älä mene, älä. Mä osaan tän reitin. Alusta kuolemaan. Niin Mitä vittu? Mä oon kerran koittanut ja kerran hävinnyt. Okay. Tää on oikeesti ihan super ärsyttävä. Se näytti ihan paljon helpommalta, niin mä kusin tän hypyn. Tää oli ihan vitsin vaikea. Se ei osannut hyvätä tosta. Okay. Ei kuulija. Ei. Ei Rake, kun väliin voittaa round. Joo, heppa. Mennään normal gameen. Joo. Katsotaan, tämä on minne vidi. Ei vidi, kun siis peli tässä vidissä. Ei välttämättä, jos me saadaan voitto, niin ei välttämättä. Voitto. Mutta kun mä en jaksa enää. Okay. Mäkin on. Mä oon melkein polkuollut siihen, että mä kuittasin, mä pääsin tuon toisen enkaan ja sitten itsekin tipu. Siitä ihan jonkun millisentin verran pidemmällä siitä mun henkilöstä. Voi vittu. Mä pääsin siihen seuraavaan. Brannun eka voittoma. Jep. Mikä voisi mennä huonosti? Mikä voisi mennä huonosti? Tää on vielä potteja. Vielä potteilla. Mitä tyyppi tekee? Mitä tyyppi tekee? Käyttää palloa. En mä käyttänyt palloa. Mä käytin. Etkä puoli. Näyttää kivalta muuten. Mä en pitkään. Nää on ihan himputin varjossa. Mikä Honey Drop tossa sanoi, että eessä oli he. Space Drop! Drop! Siinä on ne 3. Lisää botteja. Lisää Niin, botteja. nyt on Space Drop! Woppa. Ei. Ai että no kiva. Ei. No niin. Tästä taitaa tulla voitto. Niin saattaa tulla. Katsotaan, kumpi voittaa. Jos me voitetaan. Appuksia Wow. nuo. Tää on kiva mappi. Niin on. Sä voitat. Sulla on enemmän voittoa. Mä tiedän, että sä saat sun 90 voittoa. Niin 90 voitto riippuu tästä. Miksi tää ei osaa hypätä tuosta? Ei, miksi tää tonne mene asti mene? Miksi mä en käyttänyt tätä? Ei vitsit. Sä oot siellä jossakin. Mä oon täällä asti. Ja mä pääsin maaliin. Ei. Toi olisi ollut niin helppo saada mun 90 voittoa. Mä luulin jo, että sä olisit saanut se. En ole! Mistä Eikö siitä, että sä olisit saanut ton voiton? Mutta et saanutkaan. Ootapa hetki, onks mulla jo 90? En mä tiedä. Kukaan ei voi tietää. Mä tietäis katot. En voi. Joo. Peli kesken. Mä sähkötan sun raportin. Mä sekoitin sun raportin, se sai liikaa virtaa. Sun raport... Sen jälkeen oli moottoripyörä. Supersoloit. Ihan kiva. Kiva mappi. Yeah, it's too easy. It's too easy. Mitä? Sieltä heti jo. Eti vaan. Mitä? Mä kuolin tässä ekassa. Mietitkö kuoisi maalissa? Se olin minä. Niin joo. Ei tässä Tumblebotti pääsee. Pääseekö se sua oikeesti ennemmin? Ei. Se ei saa mennä. Mitä tossa kävi?
Varmaan osunut siihen. Joo, mä en oo hyvä. Mä pääsen ekana. Mä en oo hyvä Super Slidessa käyttää palloa. Ite ei kannata tossa. Yhdellä tavalla. Mä sain saman virheen. Etsin sut. Sä et tosta. Näin. Herranen aika, toi oli hyvä skippi. Mä en nyt tota. Älä juokse! Slaidaille. Jos sä et pääse oikeesti. Se olis viimeinen. Ei, se toinen potti olisi melkein varmaan päässyt, jos se oli. Siinä oli kai 15 tai sitten 14. Pääsikö Niin se? oli 5. Se potti ei kai päässyt. Pääsikö se? Kyllä varmaan. Onko semmoinen valkoinen? Siinä oli 14 ja sitten sä olit 5, sitten se pääsi ja sitten Onko se ollut Joo, se kaikki pääsi. Onko se ollut slide bench splash? Se olisi ollut Olisi ollut super bench splash. No, slide. Niin jo, super bench slide. Olisi ollut mieluummin se. Miksi tää potit ei mene? No niin, Kato. menkää potit, menkää. Tididin. Tin. Toi pakko nähdä. Toipa tappotti on pakko katsoa. Se on tää Retterokai. Tossa. Se kuoli vielä päälle. Tää komediasarja. Niin on. En pilkkaa siis tätä skinniä. Tää on hieno skinni, mutta Niin on. tää on vaan komediasarja tää. Niin, katso. Mä en oo koskaan osunut noin. En mäkään. Mikä on? Ainakaan silloin kun mulla on pallo. En mäkään. Jungle-rolli. Miksi tämä piti olla finaali? Viime kerrasta ei puhuta. Ei. Viime kerrasta ei puhuta edes race-mapeista. Viime race-mapista, joka oli vikana. Okei, sä voitit. Hei, mitä vittua sä teet? Mä en osaa sitä Pranun tapaa, niin mä vaan jotenkin. Sanon sen, että näittekö te mitä mulle kävi? Sä saat sun 90 voita. Moi. Ei jumala. A few minutes later. Joo, siis me ollaan käyty enkuutunneella. Ei olla lintsattu. Joo, mutta mä nyt lopettelen tätä videota. Okei. Se oli niin joo. Mähän sain tosta Blogger Endlessistä sen mun 90. Toi oli mun 91 voitto. Niin joo. Kiva. Kivat ja mä alan nyt lopettaa tämän videon tekemisen. Joo. Niin. Hei, Pavit! No heippa. Karku!